eihän ihmiset usko ilmastonmuutokseen. Titanikkikin kun upposi, niin ne pöhölät ei uskonut, että se uppoi ennen kuin ne oli hukkunut. Mä oon passivisti nykyään, kun mä en jaksa enää olla aktivisti. Mä oon väsynyt aktivisti. Mä oon ollut muun muassa nuori luonnonsuojelija, mutta kun mulla loppui sitten rahat maksaa niitä yleensä niitä jäsenmaksuja, kun jokainen kaluaa tätä maapalloa ja jokainen haluaa aina vaan uuden kesämökinkin semmoiseen koskemattoman rantaan, missä ei ole vielä ketään muita. Minä haluan semmoiseen luonnon rauhan. Niin sehän loppuu luonnot ja luonnon rauhat vittu, kun tosiaan ei kohta puuta löyvä mettästä, kun tämä maapallo on pyöriä ja joka puolella ahaneet nykyrikkaat. Muovikorttia leima. Olipas se kallista. Jos mä olisinko pöytä näin, niin ja tämä jatkuisi ikuisuuteen, niin silloinhan se olisi aivan sama. Mutta kun se on pyöriä, nehän tulee rajat vastaan. Tuo iso raha, tuo kasvo, tuo voima kusettaa typerää kansaa. Aina vaan tehdään lisää romua, joka heitetään sitten pois ja taas tehdään uutta. Ja maapallo sinänsä ei pelastu, jos ei joku katastrofi tuu. Ihmisiä on liikaa. Niin, ja ne on liian tyhmiä ja liian ahanneita. Ja tämä maapallo käy pieneksi. Tämähän käy pieneksi, eihän siinä auta perkelekään. Kuuhun pitäisi muuttaa, saatana, osaa porukoita kuuhuja. Perseestä on koko touhu, että tuhotaan maapalloa.